Jep, eli mä oon Samuli Ollila. Mä oon Aalto-yliopistossa tällä hetkellä töissä Emil Lautasen apurahalla. Eli mä ja kiitos puheenvuorosta järjestäjille. Mä kerron tästä NMR Lipits-projektista, mitä me ollaan nyt noin 2,5 vuotta tehty. Ja tää on siis tällainen, mitä me ollaan alettu kutsua Open Collaboration. Ja se, mitä me tarkoitetaan nyt Open Collaborationilla, on sitä, että kaikki sisältö on julkisesti saatavilla kaikille siten, että sitä voi katsoa, mutta myös siten, että sitä voi muokata. Ja mun mielestä oleellinen osa tätä lähestymistapaa on se, että jos tähän osallistuu silleen, että sitä muokkaa, niin nämä osallistujat saa siitä myös jotain krediittiä. Tämä on sellainen, miten niin open source software development on toiminut aika hyvin jonkun aikaa, mutta tieteessä tämä on ehkä vähän tuntemattomampi lähestymistapa. Eli mä tässä aluksi käyn nopeasti vähän historiaa ja koitan selittää, että mistä on kysymys, mitä me tehdään. Sitten mä selitän, että miten me nyt niin kuin tällä hetkellä käytännössä toimitaan. Ja sitten lopuksi muutama käytännön pointti vielä. Eli siis mä oon biofysikaalinen kemisti tai fyysikko ja mä teen töitä sellaisella alalla, missä yksi yleinen tavoite on ymmärtää solukalvon tai minkä tahansa biologisen kalvon atomitason rakennetta. Tää on lääketeollisuudelle kiinnostavaa. Yleisesti biologisen materiaalin atomitason rakenne on tieteellisesti hyvin kiinnostava ongelma ja siitä voi olla myös hyvin paljon hyötyä. Se miten sitä tehdään. Jos ottaa tällaisen oikean solukalvon, tässä on skemaattinen kuva, niin tämän tutkiminen on hirveän hankalaa monesta syystä. Niin usein tehdään silleen, että ostetaan kaupasta sellaisia molekyylejä, mitä täällä on, ja sitten mitataan niin sanotusta mallisysteemeistä, joitakin yksi hyvä tekniikka on NMR, Nuclear Magnetic Resonance. Se, mitä sieltä tulee ulos, näyttää jotenkin tällaiselta. Se, että tästä saisi jo jonkinnäköistä informaatiota, mikä on ihmiselle ymmärrettävää, niin täytyy käyttää jotain malleja. Nykyään käytetään tällaisia tietokonemalleja, eli tämä on nyt tällainen nopea johdatus tähän tieteelliseen taustaan. Joo, tässä on näitä 70-luvulla on käytetty tällaisia muovipalikoita ja otettu niistä valokuvia, ja sitten on tullut tietokoneita, ja nykyään tosiaan käytetään tällaisia tietokonesimulaatioita, mistä tulee jotain tämän näköisiä kuvia. Ja sanotaan, että tälleen se molekyyli täällä liikkuu. Ja tämä, mistä mä nyt puhun, lähti liikkeelle sillä, että mulla oli tuossa muutama vuosi sellainen tilanne, että mä huomasin, että kaikista käytettyyn näistä malleista ei ihan toimi. Eli siinä oli tietty osa siitä rakenteesta ei ollut oikein. Tämä on sinänsä tyypillinen tilanne tieteessä, että jossain vaiheessa käytetään tällaista. Ja sitten koitetaan parantaa sitä tilannetta. No, tämä on niinku tällainen esimerkkikuva, missä on mustalla näitä kokeellisia pisteitä ja sitten punaisella on noista tuosta mallista tulleita pisteitä, niin te näette, että ne ei ole ihan päällekkäin ja se nyt tarkoittaa sitä, että se rakenne ei ole ihan oikein. Tämä oli mun mielestä aika tärkeä asia ja tämä vaikuttaa hyvin moneen asiaan. No sitten kun mä olin tänään tehnyt, tämä on vain yksi malli, tämä on käytetty malli, mutta tämä on vain yksi malli. Sitten seuraavassa kysymyksessä, että no mitäs nämä muut mallit, mitä on olemassa ja miten tämä saisi korjattua? No nyt tällaisessa perinteisessä tieteellisessä diskurssissa mä voisin tehdä silleen, että mä julkaisin nyt mun tuloksen. Mä voisin sen hyvin tehdä, ei mitään ongelmaa. Mutta sitten se, että mitä sitten niinku tapahtuisi oikeasti, että mä julkaisin yhden yksittäisen toisen tuloksen, mikä on oikeastaan niinku negatiivinen tulos. Siinä kestää aika kauan, että ihmiset alkaa siihen reagoimaan ja miettimään tätä asiaa, jos ollenkaan, koska se on ehkä mukavampi vaan ohittaa se tulos alalle yleensä. Ja sitten mä voisin tehdä myös sillä, että mä alkaisin testaa niitä kaikkia malleja ja koettaa parantaa sitä. Perinteisesti olisi ehkä ihmiset tehnyt sillä, että sitten olisi alkanut kirjoittaa hakemuksia ja koettaa hakea rahaa ja tälleen. Ja sitten toisaalta yleisesti on tietoiset, että kukaan ei rahoita tällaista työtä. Ja se olisi ollut, tämä olisi ollut niin kuin mulle aivan mahdoton homma tehdä itse, se on aivan liian juttu. Jos mä Markus Miettisen kanssa
oltiin pohdittu tämän tyyppisiä asioita ja sitten me päätettiin, että me kokeillaan jotain muuta. Eli se mitä me tehtiin, niin mä kirjoitin ensiksi manuskriptin tästä, käsikirjoituksen tästä asiasta, missä mä esitin tämä ongelma. Sitten me avattiin tällainen, mitä voisi kutsua niin Open Collaboration Platform. Me perustettiin sen tuonne blogiin. Ja idea on se, että tätä asiaa nyt edistetään täällä, tai idea oli se, että asia edistetään täällä blogissa. Ja vain ainoastaan siellä sillä, että kaikki kontribuutiot on julkisesti saatavilla ja sillä, että kuka tahansa voi tulla siihen mukaan. Ja sitten me kirjoitetaan, aluksi oli tarkoitus kirjoittaa yksi julkaisu siitä, mutta sitten se aika nopeasti alkoi olemaan niin laaja, että me ollaan useita tekemässä ja tehty. Ja idea on siis se, että me saadaan ihmisiä mukaan sillä, että kaikki ketkä tulee siihen mukaan, niin niiden nimi tulee näihin artikkeleihin. Eli tää oli niinku se tavallaan se, mistä me lähdettiin. Ja tässä on tää meidän alkuperäinen niinku teksti, missä me sanotaan tää tekijälistaus, mikä on sellainen, että se on ehkä sellainen epätriviaali asia tässä. Eli kuka tahansa, kuka kontribuoi tähän, niin hänelle tarjotaan tekijyyttä. Mutta ne ihmiset itse päättää, tuleeko niistä nimi siihen vai ei. Eli me ulkoistettiin se päätös jokaiselle ihmiselle ja se päätös koskee vain sitä itseään. Ja nimi ja järjestys on aakkosjärjestys. Okei, eli tälleen me lähdettiin tätä hommaa ratkaisemaan. Miksi me tehtiin tälleen? Me tehtiin tämä pääasiassa sen takia, että on olemassa tällainen projekti kuin Polymath Project, mikä on matematiikassa tehty sama juttu blogissa. Eli me katsottiin, että se toimi tosi hyvin. Me katsottiin, että se toiminut, kokeillaan me niin kuin samalla tavalla. Sen takia me aloitettiin blogista ja tälleen. Tää on nyt 2,5 vuotta ollut ja tää ehkä joidenkin yllätykseksi toimi. Eli meillä on nyt, meillä on 27 ihmistä ollut siinä mukana. Meillä on 2 julkaisua nyt niin kuin perinteisessä mielessä julkaistu, kaikki hankokaa julkaistu. Mutta kaksi on niinku teoreleissa julkaistu, yksi on sillä, että mun mielestä olisi voinut lähettää, mutta muut haluaa vielä parannella ja ollaan jätty se 5 projektiin nyt. Joo, eli tossa oli pikkasen tota taustaa. Ja nyt mä kerron nopeasti tavallaan, että mitä me niinku käytännössä tehdään. Mä en kerro nyt kronologisessa järjestyksessä, koska tässä on ollut monta vaihetta. Me ollaan kehitetty tuo menetelmä koko ajan, niin me ollaan tehty eri tavalla ja parannettu. Mä kerron tämän nyt silleen, että mä näytän niitä julkaisuja ja mä näytän tavallaan, että mitä kautta se siellä näkyy se tausta. Eli tässä on nyt tää on ensimmäinen julkaisu. Siellä. Se on siis journalistisikon kevyesti B-lehdessä, mikä on ihan hyvä lehti. Tai ihan niinku perunalan peruslehti. Ja siellä on julkaistu. Ja siellä on method-osiossa on tällainen Open Collaboration-pätkä. Siellä sanotaan nämä tärkeimmät jutut. Eli kaikki kontribuutiot on tehty blogin kautta tai jotenkin muuten, mutta julkisesti kuitenkin. Kaikille tekijöille on tarjottu tekijyyttä. Sitten täällä on näitä, meillä on nyt silleen, että käytännössä meidän raakadata on Genodessa, mikä on CERNin ylläpitämä palvelin. Ja sitten GitHubissa on käytännössä sit niinku kaikki muu info. Mutta sitten tää tieteellinen keskustelu on pääosin täällä blogissa. Eli mä näytän nyt esimerkkejä näistä kaikista, että miltä se näyttää siellä niinku näissä eri paikoissa, nämä kaikki informaatiot ja miten se liittyy siihen itse manuskriptiin. No tässä on nyt esimerkki tästä tällaisesta tieteellisestä keskustelusta, eli tää on nyt yksi. Siellä blogissa on muistaakseni noin 450 kommenttia, eli se on noin 450 tämän tyyppistä niin kuin lyhyttä keskustelun pätkää eri ihmisiltä. Ja jos te menette tuohon linkkiin, niin se pitäisi viedä suoraan niin tuohon noin. Et siitä voisi katsoa, jos pystyy seuraamaan, mihin tämä liittyy. Mutta tässä on tällainen tilanne, että tällainen kaveri kuin Antti on
kysynyt, että tiedetäänkö me tiettyjä asioita kokeellisesti, ja sit mä oon lukenut vähän papereita, ja mä oon huomannut, että periaatteessa tiedetään se asia, mutta mun kemian taidot ei ihan riitä tähän tilanteeseen, mä oon fyysikkokoulutukselta. Ja sit tällainen Patrick Fuchs-niminen kaveri jostain Ranskasta on sit kivasti vastannut tähän mun kysymykseen. Tää on sellainen todella pitkä vastaus, tässä on vaan alku siitä. Mutta tällaista se on se keskustelu. Tää on siis ihan normaali tieteellistä keskustelua. Se nyt vaan on käyty siellä blogissa ja se on tavallaan kaikki siellä tallessa. Ja... Eli tää on itse asiassa hyvin tärkeä asia. Tää on osoittautunut erittäin tärkeäksi asiaksi myöhemmin. Mutta siellä on 400 jotain tällaista kontribuutia. Tänään on sit, näistä on sitten kirjoitettu ne julkaisut. No sitten meillä on tämä niinku raaka data on tosiaan tuolla Zenodossa. Sitten siellä julkaisussa on tällaisia taulukoita, mihin on listattu kaikki data, mitä meillä on. Tässä ensimmäisessä julkaisussa on 3 tällaista taulukkoa, eli näkee sitä, että siellä on aika paljon sitä dataa. Se on niin paljon ihmisiä ollut tekemässä, me ollaan ollut paljon sitä dataa. Eli tässä on kaikennäköistä yksityiskohtaa tai tärkeimmät yksityiskohdat. Mutta sitten täällä on tällainen sarake, missä on näitä numeroita. Nämä on siis kirjallisuusliitteitä nämä numerot. Eli jokaisen tällaisen kirjallisuusliitteen takaa löytyy se raakadata, mikä on Zenodossa käytännössä. Eli nyt jos tuosta ottaa esimerkiksi vaikka 88 ja menee sinne viiteluetteloon, niin siellä on tämän näköinen viite. Ja siellä on toi linkki. Ja sitten jos avaa ton, menee internet selaimeen ja avaa ton toi linkin, nyt tulee Zenodosta tämän näköinen datasetti näkymä. Ja tässä on nämä failit. Tää on sitä raakadataa. Ja tässä on nyt muutenkin, mutta nämä on sellaisia faileja, että nämä on niinku standardityyppejä. Eli alan ihminen tietää heti, että mitä näissä on sisällä, näkee suoraan noista päätteestä. Mutta tosiaan jokainen näistä liitteistä vie niinku tähän raakadataan, mikä on siellä Zenodossa. Sitten nyt tällä hetkellä se on sillä, että meillä on kaikista tärkein juttu on noin GitHub-repositorit tällä hetkellä, jotka sisältää jokaisella projektilla oman GitHub-repositori. Mä en tiedä, kuinka moni tietää, mikä on GitHub, mut mä en nyt siitä ala sen enempää puhua. Se on versiohallintaohjelma. Mut tää voi ajatella silleen, että nää on niinku kansioita. Eli tää on niinku oleellisesti, jos sulla on joku, kun sä teet jotain juttua, niin sulla on aina siellä omalla tietokoneella se kansio, missä on jonkun projekti kaikki tietää. Tää on käytännössä sellainen kansio, mutta tää on GitHubissa kaikkien saatavilla. Ja se on versio kontrolloitu, eli kaikki historia näkyvissä ja tälleen. Kuka tahansa voi sitä ottaa ja muokata ja laittaa takaisin ja tällaista kaikkea. Eli me ollaan nyt koitettu rakentaa tällaista rakennetta tällaisella, mikä me koetettiin, että se olisi niin yleispätevä, eli silleen, että kun ihminen menee jonkun tällaisen projektin tänne, niin se tiedä suoraan näistä hakemistoista, että missä on mitäkin. Ja meillä on nyt niin tällainen jaottelu tässä. Nämä nimet on vähän vielä, kun tämä on se ensimmäinen, nyt se on tehty lennosta, ja nämä nimet ei ole ehkä ihan vielä parhaita. Mutta meillä on niin sellainen ajatus, että täällä olisi yksi kansi, missä on manuskripti, eli täällä on niin se teksti, mitä koko ajan kirjoitetaan, se koko ajan tuolla. Ja se mitä, siellä on niinku sitä tekstiä ja sitten siellä on kuvia, kaikki tulokset aina kuvissa. Ja sit, eli se lukee kuvat tuolta kansiosta, missä on kuvat. Ja kuvat tehdään, kuviin tulee data. Ja se ei ole raaka data, vaan se on jotain niinku derived data, niinku analysoitu data. Ja se analysoitu data on tuolla. Ja se mistä se analysoitu data tulee, niin se tehdään näillä koodeilla, mitkä on täällä. Ja näin tavallaan voi ajatella, että nämä koodit lukee sitä Zenodo-dataa. Eli tässä on niinku tavallaan kaikki niinku... Ja sitten se keskustelu on siellä blogissa. Eli tässä on niinku kaikki nämä tutkimuksen vaiheet on saatavilla. Ja ajatus, meillä on nyt, niinku, tai mulla on ainakin sellainen ajatus, että nämä repositorit voisi tehdä silleen, että nämä olisi niinku silleen fiksattu, että ei tarvitsisi oikeastaan sen enempää selittää, mitä siellä on, että kaikki tietäisi tästä rakenteesta, mistä löytyy mitä kestä. Jos joku kiinnostaa, niin voi mennä sieltä etsimään.
Joo, ja sitten näistä other contributions, meillä on siis supplementari materiaalissa on nyt lueteltu. Niin kuin tässä oli jossain. Tässä on tämä eka paperi, että siinä on aika muut nimeä. Ja sitten supplementari materiaalissa on nyt lueteltu nämä jokaiselle ihmiselle nämä kontribuutiot, että mitä ne on oikeasti tehnyt. Joo. Ja meillä tosiaan me ollaan kehitetty tätä workflowta. Eli aluksi me tehtiin sillä, että me keskusteltiin siellä blogissa. Me kerättiin se kaikki tavara tavallaan sinne. Me tehtiin sitä noin vuosi. Ja sitten me alettiin kirjoittaa papereja. Siinä vaiheessa me huomasin, että tää oli aika hölmöä. Koska me ensiksi pistettiin tavarat sinne blogiin ja sitten me alettiin taas sinne manuskriptiin laittaa. Niin. Eli me liikuteltiin niitä edestä, koska se ei ollut kovin tehokista. No sitten me ollaan nyt tosiaan se suunnitelma on se, että nyt me kirjoitetaan suoraan niitä julkaisuja. Tai niitä manuskripteja, tavallaan päivitetään niitä koko ajan, laitetaan ne suoraan sinne GitHubiin. Ja niin kuin sitä kautta edetään. Se on tuolla selitettyssä. Se on nyt silleen testivaiheessa. Tai kyllä se nyt näyttää niin kuin toimivaa, mutta ei me sitten kahden kauan ole niin tyylillä tehty. Eli käytännössä se on nyt se niin kuin workflow-idea olisi se, että eli nyt meillä on, tää on nyt sellainen julkaisu, mikä meillä on melkein valmis, mutta se ei ole ihan valmis vielä. Eli se on silleen, että se on nyt saatavilla täällä GitHubissa koko ajan. Siellä on PDF ja siellä on kaikki source-failit, että sitä voi kirjoittaa tälle. Sitten jos sitä alkaa katsoa tällä läpi, niin se näyttää ihan hyvältä ja valmiilta. Mutta sitten siellä on tällaisia kohtia, eli tässä nyt esimerkiksi Luka Montiselle niminen kaveri on sanonut, että I see a little problem here. Ja tässä on kysymys siitä, että pitäisikö me näyttää yksi kuva vai ei. Ja sitten mä oon vastannut siihen, että joo, että tästä nyt jo keskustellaan. Ja tässä on linkki nyt tällaisen GitHub-issueen. Niin nyt menee tänne näin, niin siellä näkee, että siellä nyt on sellainen keskustelu menossa, että mitä meidän pitäisi tehdä. Eli nyt se ajatus on se, että mulle, että ne manuskriptit olisi koko ajan siellä. Ja sitten siellä olisi tällaisia tavallaan pointtereita, että tässä on nyt joku ongelma. Ja sit se, niinku se tarkempi keskustelu olisi aina linkattu siihen manuskriptiin. Silloin voi tehdä silleen, että jos haluat tietää, mitä tapahtuu, niin alat vaan lukea sitä manuskriptiin. Ja sit sä voit katsoa, että... Ja sit jos sä luet sitä ja huomaat, että tossa tää on vähän epäselvä juttu, niin sä voit periaatteessa kirjoittaa sinne tällaisen jonkun pointerin ja pistää jonkun linkin, että avaa jonkun keskustelu jonkin muualle. Tää on niinku se tämänhetkinen tapa, mikä mun mielestä vaikuttaa tällä hetkellä aika hyvältä. Vuoden kahden päästä todennäköisesti tämäkään ei ole paras enää, mutta... Joo, sitten mulla on vielä pari käytännön pointtia tästä. Tärkein on se, että tämä toimii. Silloin kun me aloitettiin tämä, niin me spekuloitiin kaiken näköistä ongelmaa, mitä voi tapahtua, niitä on nyt listattu tässä. Nämä on sellaisia, että mitä usein tulee mieleen, kun puhuu tällaisista. Mä näistä nyt sen enempää sanon muuta kuin, että mikään näistä asioista, mitä tässä listassa on, eikä oikeastaan mikään mukaan spekuloidusta ongelmista, ei ole ollut mikään todellinen ongelma. Eikä siis, ei edes niinku suurinta osaa näistä ei ole tapahtunut ollenkaan. Tuosta noin, että tämä on sellainen, että tämä aina ihmiset tuota näin sille. Mutta se on sinänsä, siis julkaistu idea ei voi varastaa, vaan koska sä oot sen julkaissut, niin sä oot sen julkaissut. Ja jos joku sitä sen jälkeen käyttää viittaamatta, niin sä voit sanoa, että mä oon julkaissut teidän aikaisemmin, että ette ole viitannut, ja sit se voi olla, että ne ei tiennyt tai muuta, mut mun mielestä tää ei ole niinku, tää ei ole mikään todellinen asia, koska ei julkaisu, tiedemaailmassa julkaisua asiaa ei voi sinänsä varastaa. Se on vähän sama kuin sanois, että joku varasti mun julkaisut tulokset käyttämällä tai jotain tällaista. Mut se vaan johtuu ehkä mun mielestä tästä tämänhetkisestä kulttuurista, niin mä oon totuttu, että ihmiset jotenkin pelkästään.
No, tärkeä kysymys on se, että oliks tää niinku, kannattiko, oliks tää oikeesti hyödyllistä, koska siihen menee tietenkin aina aikaa, kun tätä niinku rakentaa tälleen. No, mulla ei oo aikaa selittää kaikkia niinku yksityiskohtia ja muuta, mutta tässä on tää, mistä mä lähdin. Ja ehkä noin puolentoista jälkeen meillä oli tällainen kuva. Eli tässä nyt ainakin näkee, että tässä on aika paljon enemmän dataa. Ja siis nyt mä sanon, että tämä kannattaa. Tämän tekeminen, siis tämä on ensinnäkin tämä on oikeasti hyödyllinen. Nyt se täytyy vaan uskoa, mutta tämä on oikeasti hyödyllinen. Ja sitten tämän tekeminen, siis usein kysytään, että kauan tämän tekemiseen olisi mennyt. Mun mielestä tätä ei olisi voinut tehdä mitenkään muuten kuin näin. Siis periaatteessa se olisi tietenkin mahdollista, mutta käytännössä se ei olisi vaan onnistunut. Siinä on niin monta erilaista pikkujuttua, mitkä on ratkaistu just nimenomaan open collaboration menetelmässä. Ei se käytännössä olisi niin onnistunut. Tässä on toinen kuva. Tämä on toinen datasetti, mikä mulla oli alussa ja nyt se näyttää jotenkin tuolta. Eli siis kyllä ehdottomasti kannatti. No tässä on nyt nämä, mitkä meillä on ulkona. Mulla oli tässä aluksi nämä pari kysymystä, mitkä oli tällaisia, mitkä tähän liittyy. Että mulla oli se yksi malli, mikä ei toiminut kovin hyvin. Mä kysyin, että mitä muut mallit? No se on nyt tehty. Ja se yhdellä lauseella jotkut niistä on melkein oikein. Niistä ei ole mikään ihan täysin oikein, mutta jotkut on melkein oikein. Ja sitten, että miten tämä saisi korjattu, se on vielä kesken, mutta meillä on kyllä aika hyviä niin kuin ehdotuksia siitä tästä. Ja kyllä me tiedetään tästäkin todella paljon enemmän kuin aluksi. Totta kai aina jotain parannuksia tarvitsisi teknisesti. Mä nyt otin tähän muutaman, mitkä oli ehkä mitkä mulle tulee niinku ite ekalle mieleen. Siis meillä on nyt todella paljon informaatiota siellä eri paikoissa. Meillä on käytännössä kolmas paikassa, on blogissa, GitHubissa ja Channelissa. Ja sit on niissä julkaisuissa, mutta niissä ei ole kaikkea. Ja siellä on todella paljon sellaista yksityiskohtaisista informaatiota, mikä on periaatteessa hyödyllistä. Ja se on siellä, mikä on tosi hyvä, koska perinteisesti sitä ei olisi missään. Nyt se on edes jossakin. Mutta sitä on aika vaikea sieltä löytää. Sitä on jopa mun on vaikea löytää sitä. Puhumattakaan siitä, että joku täysin ulkopuolinen olisi kiinnostunut jostain yksityiskohdasta. Niin se joutuu aika kauan sitä selaan, että se sieltä löytää. Eli tällaisen organisointi, niin siihen joku työkalu niin olisi aika hyvä juttu. Sitten tämä yhdistäminen, niin tämän manuskripti ja sen metakeskustelu, ja se liittyy nyt vähän niin tähän näin. Mutta mä näytin, että nyt meillä on se ajatus, että se manuskriptissa on niitä kohtia, että tälle pitäisi jotain tehdä. Niin se, että sen saisi niin jotenkin silleen oikeasti hyvin linkattu siihen metakeskusteluun, että siitä voi vaikka niin klikata tai saada sitä jopa auki siihen tai jotain tällaista. Niin sellainen työkalu olisi tosi hyvä. Ja sitten kun tätä hommaa vetää, niin jonkunlainen niin task assignment työkalu, siis sellainen, että voisi niin painaa nappia ja että tehkää nyt joku tää. Ja sitten menisi jotain mailia tai jotain tällaista. Mä tiedän, että on olemassa projektinjohtotyökaluja, mutta niiden pitäisi tässä tapauksessa suoraan toimia käytännössä ainakin GitHubin kanssa. Ja se pitäisi olla jotenkin helppo käyttää, että mun ei tarvitse opetella kahta viikkoa käyttää sitä tai jotain tällaista. Ja sitten mieluiten se, että ihmiset ei tarvitse tehdä niitä käyttäjätunnuksia 10 eri paikkaa. Olisi vielä nyt Slackia tai jotain? Slackista on ollut. Slackissa ei, ymmärtääkseni ei saa tehty sellaisia täysin julkisia projekteja, mihin kaikki voi osallistua, minkä kaikki koko ajan näkee ja kaikki pystyy sen lukemaan kirjautumatta sisään, ymmärtääkseni Slackissa on näin. No, mä en ole ikinä tehnyt. Otaks tota mikkiä hetken? Niin se, mun ymmärtääkseni Slackissa, mä en ole tehnyt itse. Joo. Siellä voi tehdä myös tollasia.
joku päivä tästä törmäsin vähän johonkin sellaiseen, mutta en ole kyllä ihan varma, ja senhän saa tuo GitHubiin kiinni. Joo. Viimeksi kun mä katson Slackia, niin se oli silleen, että sä et voi tehdä projektia, minkä kaikki aina näkee. Et se pitää olla silleen, että sä voit tehdä projekti, minkä kaikki näkee, mutta sit sun pitää kirjautua sinne sisään, että sä näet sen. Me siis halutaan, että näkee, että sä voit mennä lukemaan tätä kirjoitusta, mutta mihinkään sisään, koska se on sellainen, että jos joku niin kuin näkee, että nyt on tällainen juttu, sit sä haluat katsoa sitä sisältöä. Sä haluat katsoa sen sisällön ensiksi, ennen kuin sä teet mitään käyttäjätunnuksia tai mitään. Joo, ja sit siinä on just se, että sit ei löydä, niin kuin sä sanoit, että sä olet löytänyt sen niin kuin haulla. Sä et löydä Slack-sisältöä haulla, se on niin. Okei, joo. Ja mun mielestä siihen, mä ainakin ymmärsin silleen, että siihen ei niin kuin. Mut nämä asiat muuttuu aika nopeasti. Siitä alkaa olla jonkun verran aikaa, kun mä katsoin sitä Slackia. Mut se on yksi mikä on ollut. Mut mun mielestä se kaatui niinku siihen. Ja sit, mut sen enempää mä en sitä miettiä. Koska se on ihan ehdoton edellytys. Se pitää olla silleen, että sä pääset lukemaan kaiken kirjoitin. Joo, Slackissa on se mahtava, että sieltä pystyy löytämään kaiken. Sieltä pystyy luomaan sitä haettavuutta. Ja se on niinku, se on tosi kiva käyttää. Joo. Mut jos siitä puuttuu tää ominaisuus, niin se on niin. Hyvä. Niin. Okei, no mulla oli nää mun tärkeimmät sanottavat oli siis, että tämmönen Open Collaboration -menetelmä toimii. Se on toiminut, Operation System Development, eli Linux on tän asian niinku ehkä kuuluisin sovellus. Matematiikassa yksi paljon math-projekteja nyt meille biologisikallisessa kemissä. Tämä tarkoittaa mun mielestä, että tämä tulee toimimaan myös hyvin monella muulla alueella. Ja tämä on oikeasti paljon tehokkaampaa kuin perinteinen tieteellinen diskurssi. Vaikka nämä käytännöt on siis todella kaukana siitä, että nämä olisi jotenkin optimoitu toimimaan. Joo, ja tosiaan tämä Open Collaboration on Markus Miettinen kanssa suunniteltu. Mä oon saanut Emi Lautasen säätiöltä nyt palkkaa ja tässä on lista näistä tämänhetkisistä tekijöistä. Ja kiitos teille. Niin, nyt olisi aikaa muutamalle kysymykselle. Mä ensimmäisenä otan tästä yhden verkkokysymyksen, kun mä niin kovasti lupasin, että verkkoyleisöä huomioidaan, niin täällä on tullut Tuula Päättöseltä tämmöinen kysymys, että onko GitHub auttanut julkaistun tutkimuksen tai artikkelin jatkotyöstämisessä, eli artikkelin jatkoversioinnissa JNE? Siis, joo, no, jos ajatellaan, meillä on kaikki on koko ajan julkista, eli mä näen sen silleen, että me julkaistaan silloin, kun me laitetaan sinne GitHubiin. Ja kaikki sen jälkeen niin työ on julkaistu versio jatkotyöstämistä. Kyllä on auttanut. Nyt me ei olla vielä, niin kuin journal-julkaisut, mitä on tullut, niin ne on sen verran uusia, että me ei olla niitä vielä niin kuin päivitetty. Ja se on yksi sellainen, jos menee sinne, niin se on nyt yksi postaus. Sitä ensimmäistä, siinä on nyt yksi asia, mikä pitäisi muuttaa. Me ei olla ihan varmoja, että miten meidän kannattaa sitä lähestyä. Koska se on nyt siellä ja nyt se versio on fiksattu. Et nyt me voitaisiin päivittää sitä. Mut nyt kun meidän täytyy tehdä niitä journal-julkaisuja, että me saadaan, tai edes yritetään saada rahoitusta, niin me ei voida sitä päivittää, mutta kyllä GitHub on auttanut tässä jo. Eikö siinä voisi tehdä silleen, että kun GitHubissa on ne niin kuin releaseit, niin laittaa siihen jo artikkeliin julkaisuvaiheessa journaliin, että todennäköisesti tämä ei ole viimeinen sana, että sitten kun luet tätä, niin kannattaa käydä GitHubissa katsomassa, niin onko siihen tullut. Joo, se olisi itse asiassa, kyllä, se olisi kannattanut tehdä. Mutta me ei nyt siinä aika sitä tehty. Ja nyt mutta se on vielä, jos jollain jotain ehdotuksia, se on sellainen yksi postaus, missä tästä puhutaan. Jos jollain jotain ehdotuksia, niin käykää kirjoittamassa, koska siinä on muuten monta vaihtoehtoa. Okei, täällä oli sitten muutama muu kysymys eturivissä ainakin. Joo, Salo Laaksonen tutkija myös noista kontribuuttoreiden listasta. Siinä on aika hieno kategoria nimi ainakin näin yhteiskuntatieteilijän silmin. Mutta et olis nää kaikki teille aikaisemmin tuttuja vai ilmestyikö sinne ihan outoja henkilöitä mukaan? Ja sitten toinen kysymys, että
ilmeisesti nämä on raakasjärjestyksessä nimet, että oliko teillä mitään keskustelua siitä, että mihin järjestykseen ne laitetaan vai onko tämä ihan tapana? No ei ole tapana. Me keskusteltiin se nimijärjestys, jolloin me aloitettiin tämä projekti ja tehtiin se on credits juttu. Ja se oli sellainen, että tämä me tehdään näin on. Me päätettiin pistää aakkosjärjestyksen, koska se on helpoin. Se on yksinkertaisen tapa, mutta se ei ole tapana. Ja näistä nimistä, ketkä suurin osa on jollain tavalla tuttuja. Mutta on myös sellaisia, tässä on nyt niin kuin sanotaan 3-5, ketä mä en ole ikinä tavannut. Ja muutama on sellainen, että ne tuli niin kuin ihan puskista. Mutta suurin osa on tuttuja. Mutta vaikka ne on tuttuja, niin ei me oltaisi ikinä tehty tätä työtä ilman. Mutta muutama on ihan puskista. Olisiko vielä kysymyksiä täällä yleisön joukossa tai netin kautta? Mä tuijotan kovasti chattiruutua tässä. Mä voin itse sillä välin kysyä sen, mikä mulle tuli mieleen tuossa sun esitystä kuunnellessa, että onko tullut jo semmosia, sä muutamia näitä niinku parannusehdotuksia sanoitkin, mutta ihan semmosia selkeitä kantapääoppeja, että joku ei mennyt niin sanotusti kuin Strömsössä, että mitä on sitten niinku sen jälkeen muutettu toimintatapoja? No ei mitään isompaa, et siis pieniä juttuja. Toistaiseksi kaikki menee kuin Strömsössä. No ei ihan mutta niin kuin melkein, ei mitään sellaista niin kuin tosi pahaa, mitä me ajateltiin, niin että joku niin kuin oikeasti suuttuisi tai jotain tällaista. Se oli musta ihan inspiroivaa, kun sanoit just, että näistä se on helppo spekuloida kaikkea, mikä voi mennä pieleen, mutta että ehkä kuitenkin kannattaa vaan rohkeasti sitten kokeilla. Kyllä. Tulvassa tätä tietoarkistosta. Ihan tämmöinen, mainitsit nyt tuossa Zenodon ja GitHubin, jotka on tietysti tuttuja, ja työkaluja saisi olla. Kenen pitäisi tehdä ne työkalut? Onko se semmoisia, että tässä ATT-projektissa pitäisi saada teille sopivia kansallisia työkaluja, vai pitäisikö nämä syntyä tiedeyhteisön ikään kuin ehdoilla, vai pitäisikö sitä Slackin listasta näköjään, Irk Claudia näköjään joku preferoi Slackin yli juuri näistä mainituista ongelmista tässä kuulisit sen. Tämä oli oikeastaan kysymykseni. Niin, eli kenen pitäisi tehdä? No, mulle on periaatteessa ihan sama, kuka sen tekee. mutta ATT, tai niin kuin tällaisista, siis kansallisista tuotetuissa palveluissa tuppaa olemaan sellainen ongelma, että ne halutaan sit usein niin kuin priorisoida jotenkin kansalliseen käyttöön. Ja se on meille ongelma. Koska me halutaan niin globaalisti käytettävä työkalu. Siis ehkä ideaali tilanne olisi se, että se tehtäisiin jonain open source juttuna, mutta sitten jonkun täytyy se maksaa. Ja se, että kyllä se joku siis maksaa, kyllä se joku nyt tekee. Mutta se, että onko se joku Linuxin tyylinen projekti vai tekeekö Google sen vai tekeekö joku muu vastaava firma sen, niin se on sinänsä mulle ei ole sinne väliä. Mutta mä toivon, että joku sen tekee. Mä oon niinku koittanut tavallaan sitä niinku eri tahoille vähän niinku, että jos joku kokee niinku, mulla on aika paljon siihen informaatiota, että mitä siinä pitäisi olla. Että mä pystyn kyllä sanoa, että mitä pitäisi tehdä. Oliko sulle kysymys? Joo, mä haluan jutella sunkaan, kun me ollaan tekemässä just tota hupparaa. Selvä. Tää on myös avoimuuden yksi hyvä puoli, että näitä yhteistyökuvioita syntyy silloin, kun kertoo omista tekemisistään. Mutta jos kysymysten virta ehtyy, niin kiitän sua oikein paljon.